Sadat Suomeen tulleet turvapaikanhakijat ovat luopuneet islaminuskosta ja kääntyneet kristinuskoon. Näin arvioidaan kirkkohallituksessa. Kääntyminen voi johtaa uskonnolliseen vainoon ja olla näin peruste turvapaikan saamiselle. Seuraava haastattelu on tehty poikkeuksellisesti anonyymisti käännynnäisiin kohdistuneen vainon takia. Irakilainen John toteutti keväällä pitkäaikaisen haaveensa. Hän luopui islaminuskosta ja otti kasteen Turun Mikaelin seurakunnassa. Harrasmuslimi John ei kuitenkaan koskaan ollut. Jo nuorena miehenä Bagdadissa John kyllästyi paikallisen imaamin kiihkoiluun. Kirkkohallitus arvioi, että joitakin satoja turvapaikanhakijoita on kääntynyt kristityksi. Luterilaiseen kirkkoon ei kuitenkaan noin vain astella kastetta hakemaan. Sitä ennen meillä luterilaisessa kirkossa on sellainen sääntö, että 3 kuukautta vähintään seurakunnan yhteydessä ollut aktiivinen tavalla tai toisella. Ja sen aikana myöskin tietysti käydään rippikoulu. Rippikoulu on kirkkoon liittyvän turvapaikanhakijan pienin huoli. Esimerkiksi Johnin kastetilaisuudesta välittyi sosiaalisen median kautta sana Irakiin, mikä poiki nopeasti uhkausviestejä paikallisilta fundamentalisteilta. Uskonnollinen vaino voi olla peruste kansainväliselle suojelulle. Tämä herättää kysymyksen, käytetäänkö kirkkoon liittymistä keinona turvapaikan hankkimiseen. Tokihan meillä on myös väärinkäytöksiä. Korostan vielä sitä, että uskonto vainon perusteena se tutkitaan. Siinä on aivan samat tutkintaperiaatteet kuin muissakin, onko se poliittinen mielipide, kansallisuus, alkuperä, tietty yhteiskunnalliseen ryhmään kuuluminen. Tämä arvioidaan ja tietyt haasteethan siinä on. John kiistää jyrkästi liittyneensä kirkkoon oleskeluluvan vuoksi. قلت لك انا هسه مستعد ارجع العراق بس وفر لي حمايه يعني عندي عملي وعندي يعني ما جاي على ماده او جاي على اقامه مؤمن واعتقد يعني مؤمن بسيد المسيح انه هو الشخص اللي مخلص لي